Mä julkaisin viikko sitten vlogin, missä mä kertailin, miten mun kirjailijavuoteni oli mennyt viime vuonna. Se herätti itse asiassa yllättävän paljon keskustelua. Mä olin yllättynyt, että niinkin moni katsoi sen, koska se nyt oli vaan minä hölisemässä 20 minuuttia kirjoittamisjutuista, mutta tosi siistiä, että porukka tykkäs. Se herätti keskustelua Twitterissä, Fasessa, liittyen lähinnä siihen, että se mun esikoiskirjani Silkkomaahan kadonnut, että ei valitettavasti saa tällä erää jatkoa ainakaan samalta kustantajalta. Sain paljon tsemppiviestejä sun muuta, kiitos niistä. Mut sitten sen videon tiimoilta heräs myös muuta keskustelua lukemisesta, kirjoittamisesta, kirjojen myynnistä. Ja sitten se oli hajaantunut sen verran paljon ja mä en kaikkeen ehtinyt edes osallistua. Niin mä ajattelin, että mä teen toisen videon, missä mä katon sit vähän näitä juttuja, mitä mulle tuli siitä mieleen. Olennaisintahan tässä keskustelussa lienee lasten ja nuorten kirjallisuuden osalta se, että porukka lukis, lapset ja nuoret. Sen takia, että se on kivaa, mutta myös sen takia, että siitä on hyötyä. Ja niitä hyötyä on vaikea saada muuta kautta. Tämä on tärkeää tietenkin siinä mielessä, että jos pitkiä tekstipätkiä ei pysty sisäistämään kunnolla, niin tulee ongelmia aikuiselämässä ja aikaisemminkin, koska tämä lukemista ei voi tehdä kauhean mielekkäästi, jos ei se ole kivaa, eikä niinkään, että lue, koska se on hyödyllistä, niin sitten pitäisi olla niitä kirjoja, mitä jengi haluaa lukea, mutta sitten törmätään siihen ongelmaan, että niiden kirjoja, joita jengi haluaa lukea, pitäisi myös myydä, tai niitä ei kustanneta, ja sitten tulee semmoinen hankala ristiveto, koska kirjat, joita ostetaan, ei ole välttämättä niitä, joita luetaan, ja taas toisinpäin. Silkkomaahanhan tämä liittyy nimenomaan sitä kautta, että sitä on luettu paljon, lukijat on pitäneet, arvostelut on olleet tosi positiivisia, mutta se ei silti myynyt tarpeeksi. Mikä herätti kysymyksiä, että minkä takia, niitä mä perkasin vähän siinä edellisellä videolla. Mutta periaatteessa ongelma on nimenomaan siinä, että aikuiset tekee yleensä ne nuorten kirjaostokset, joten sen kirjan pitää vedota aikuisiin, että ne ostaisi sen, mutta sitten se pitäisi olla kuitenkin semmoinen, että nuoret haluaa sen lukea. Ja tämä ei aina kohtaa. Aikuiset tietysti ostaa helpoiten sellaisia kirjoja, jotka on näkyvillä, mutta koska Lanun näkyvyys eri medioissa on laskenut huolestuttavan alas, niin ne oikein näe, kun ehkä semmoisia, jos tehdään iso juttu. Käytännössä se on lasten ja nuorten Finlandian voittaja, joka saa sen isoimman näkyvyyden. Ja sitä myydään eniten, tai en tiedä eniten, mutta se varmaan saa isoimman boostauksen siitä palkinnosta. Muita palkintoja uutisoidaan paljon vähemmän, mikä on sääli, koska on myös paljon sellaisia palkintoja, joissa itse asiassa lapset ja nuoret saa päättää ne voittajat, niin kuin vaikka kirjaväkettuja ja muitakin. Ja sitten koska aikuisilla on omat fiilistelynsä siitä, että mikä on hyvä kirja, niin se mitä aikuiset haluaa nostaa, ei aina sitten ole semmoinen, mitä nuoret haluaisi lukea. Koska aikuiset katsoo sitä tietysti omasta vinkkelistään. Aikuiset tykkää eri jutuista kuin nuoret usein. Aikuiset ei välttämättä halua mitään liian synkkää tai jotain, missä on liikaa seksiä tai jotain, mikä olisi vaan viihdettä, mitkä voi olla sellaisia aiheita, mitkä sitten taas nuoria kiinnostaa. Elokuvapuoleltahan tämä näkyy hyvin siinä, että supersankarileffoja on joka puolella, mutta ne ei saa vaikka Oscar-ehdokkuuksia, kun korkeintaan puvustuksessa erikoisefekteissä, koska niitä ei katsota tarpeeksi hyviksi. Mitä se hyvä sitten onkaan, ei mennä nyt siihen, mutta jos me ajatellaan vaikka, että on ollut jonkunnäköistä trendiä siitä, että koska ajat on niin ankeet, synkät, nuoret haluaisi eskapismia, nuoret haluaisi jotain hauskaa, mutta sitten kuitenkin Finlandia voitti viime vuonna aallon, mistä valo pääsee sisään, joka on tosi synkkaa dystopiaa. Eikä siinä sinänsä mitään pahaa, ja se oli kuitenkin hyvin kirjoitettu kirja, mutta kun ottaa huomioon, että haluttaisiin eskapismia ehkä, sitten tämä kyseinen kirja on se, jota aikuiset kenties ostaa eniten, ja sitä näkyy marketeissakin paljon myynnissä, koska se sai niin paljon nostetta siitä palkintovoitosta, niin sitten jos se löytyy esimerkiksi monesta Booking-kontista, niin mä en tiedä, että oliko se lukukokemus sitten kuitenkaan se, mitä jengi halusi, vaikka se olisikin hyvä kirja. Varmasti monet piti, ei siinä mitään, mutta se on just esimerkki siitä, että niinku se, mitä palkittiin, ei välttämättä kohdannut sitä,
mitä nuoret haluaa just nyt lukea tai mitä ne tarvisi niiltä kirjoilta. Tietysti ainahan siinä on epäsynkkaa, ei siinä mitään. Mutta sitten kun tämmöisiä juttuja tulee aina siellä sun täällä vähitellen, niin ne aiheuttaa sitä kuilua sen lukemisen ja ostetun välille. Toinen juttu on tietysti se, että se mitä luetaan näkyy usein kirjastoissa, mutta se taas ei kiinnosta kustantajia. Totta kai kustantajat tykkää, että kirjastot ostaa kirjoja, onhan sekin aina myyntiä, mutta ei kustantajat kustanna mitään sen takia, että kirjastoissa haluttaisi sellaisia kirjoja. Ja sitten ne tyypit, jotka eniten ostaa kirjoja, on keskiluokkaisia tai siitä parempi tulosia, koska kirjatkin maksaa jonkun verran, niitä ei voi ostaa kauheasti. Kuitenkaan vuositasolla, jos ei ollut paljon tuloja, kenties ei lainkaan, tai hyvin todennäköisesti ei lainkaan. Sen takia on hyvä, että meillä on kirjastolaitos, mutta sitten taas jos se lukukäyttäytyminen siellä kirjastoissa ei heijastu millään tavalla siihen, mitä kustannetaan, me ollaan ongelmissa. Etenkin, koska tämä lukemisongelma juontaa juurensa siitä osittain, että eriarvoistuminen kasvaa, lapsiperheköyhyys kasvaa, mikä tarkoittaa sitä, että on yhä enemmän jengiä, joka ei lue, koska niitä kirjoja ei tuu mistään, tai sitten niitä kirjoja ei ole, jotka kertoisi niiden elämästä, tai muuta tämmöistä, tai se, että niiden lukutottumukset ei näy siellä kustantamoisasti, koska niiden porukolle ei ole varaa ostaa kirjoja. Kun mulla sattuu olemaan yhteyksiä kirjastoon, joten mä sain vähän dataa Lahden kirjastoista siitä, että miten Silkkomaa siellä sitten veti, noin niin kuin lainausmielessä. Joten tässä on pieni läpileikkaus siihen, mitkä oli niitä nuorten osaston kirjoja Lahden kirjastoissa, jotka sai eniten ensilainoi viime vuonna. Ja ensilaina tarkoittaa sitä, että se on lainattu, mutta siihen ei lasketa uusintoja mukaan, jos sen on sitten uusinut myöhemmin, kun jossain on luettu sitä ajoissa tai jotain. Ja disclaimeri sen verran, että Silkkomaa sai tietysti boostia siitä, että se julkaistiin tammikuussa, joten se ehti oleen koko vuoden lainauksessa, kun esimerkiksi lasten puolella vaikka Tatut ja patut on tosi suosittui, uusin Tatu ja patu ei ole koskaan se vuoden lainatuin, koska se tulee jossain puolen vuoden kohdalla kesällä, elokuussa, niin sitä yksinkertaisesti ehditään lainata niin paljon kuin niiden parin edellisen vuoden, jotka on ihan yhtä suosittuja, mutta joita on lainattu tammikuusta asti. Joten siinä mielessä Silkkomaalla oli nuorten puolella etu, koska se tuli tammikuussa. Ja sitten toisekseen, tässä oli tietysti mulla kotikenttä etu, koska siitä oli pöhinää täällä, oli Lahden paikallislehdissä, sekä kaupunkilehdessä, että Etelä-Suomen Sanomissa oli haastattelu, oli kirja-arvio, mä kävin paikallisradiossakin pyörähtämässä, joten se näkyvyys oli tietysti suurempaa kuin jollain jostain muualta tulevalla kirjailijalla tai kirjailijalla, joka on Lahdesta, mutta ei ollut esimerkiksi esikoiskirjailija. Ja nämä on hyvä ottaa huomioon, mutta yhtä kaikki Silkkomaa oli Lahden kirjastojen nuorten osaston lainatuin kotimainen romaani viime vuonna. Pois lukien Miklun kirja, koska niinku, et sä nyt voi kilpailla Miklun kanssa, kun sillä on niin paljon valmista fanikkööriä jo valmiiksi. Ja sitten pois luettuna myös luokkasarjat. Eli luokkasarjat on niitä kirjoja, joita on kirjastolla niin paljon, eli joku 20-25 kappaletta vähintään, että opettaja voi sit lainata ne koko luokalle ja kaikki lukee sen. Joten jos mietitään, että vaikka 20 tyyppiä lainaa siellä luokalla sen, niin ei sun tarvitse kuin parin luokan lukea se vuodessa, kun sä saat jo niin kuin 50-100 lainaa, joten niiden kanssa ei pysty sinänsä kilpailemaan reilusti, kun ottaa huomioon, että Silkkomaan oli vain 8 kappaletta. Silkkomaa oli top 30 vasta sijoitella 18, mutta sillä listalla ei ollut ketään muita kotimaisia romaaneita kuin Silkkomaa. Jos nyt siis laskemme pois Miklu ja nämä luokkasarjat, mikä oli mun mielestä tosi pysäyttävää. Ulkomainen käännöskirjallisuus hallitsi todella suvereenisti. Siellä oli McManusta näitä Yksi meistä valehtelee -osaston kirjoisia alkupäässä. Ja sitten Sarah J. Maasin valtakuntasarja, mikä mua henkilökohtaisesti lämmitti tosi paljon, koska se, että Haltio Harlekiini vetää niin paljon nuorten osastolla, on mun mielestä vaan tosi hauskaa.
Mä en jaksa innostua niistä kirjoista ihan kauheasti enää, koska ne juonenkäänteet tuntuu lähinnä nopalla heitetyiltä. Mutta yhtä kaikki mun mielestä on niinku todella loistava, että niitä luetaan, se vaan huvittaa mua suuresti. Ja yksi paljon lainattu oli tietysti myös tämä Varjo ja Riipus, josta tuli Netflix-sarja, se auttaa aina. Näitä lainalukuja varmasti auttoi myyntilukuille kirjoille hyvin. Et pointti lähinnä on siinä, että kun katsoo, miten ylivoimaisen suvereeni Silkkomaa oli sen listalla, ja top 30 ei ollut luokkasarjojen ulkopuolelle ketään näitä suomalaisen nuorten kirjallisuuden isoja nimiä, ja se, että tästä huolimatta se ei ylittänyt se toinen osa julkaisukynnystä, koska myynti ei ollut tarpeeksi, niin meillä on aika iso epäsuhta siinä, että mitä meillä kustannetaan ja mitä luetaan. Toisaalta sitten täytyy lainausluvuista muistaa se, että nekään ei ole mitenkään kauhean selkeä tapa mitata sitä, että mitä luetaan, kun se, että paljonko sulla lainoi jostain teoksesta, vääristyy just sillä perusteella, että kuinka paljon niitä niteitä on, koska jos jotain on vaan 2 kappaletta, niin totta kai sitä voidaan vuodessa lainata todennäköisesti keskimäärin vähemmän kuin jotain, mitä on vaikka 20 kappaletta. Sen takia hyödyllinen tieto olisi myös vaikka kiertoluku, eli se, että montako lainaa on per nide. Ja näitä ei yleensä missään mediassa tuu, koska kirjastot ei niitä sillä lailla lähetä eteenpäin. Mutta toisaalta ei sekään autuaaksi tee, koska lyhyt kirja potentiaalisesti luetaan nopeammin kuin paksu. Se tarkoittaa sitä, että se lyhyt kirja on todennäköisemmin sieltä hyllystä, mistä joku uusi tyyppi voi sen poimia. Joten siinä mielessä siinä taas vaikuttaa se, että kuinka se paksu se kirja vaikka on. Ja sitten joissain tapauksissa kiertoluku voi nostaa kohtuuttomasti se, että on tosiaan vaan se yksi nide, joka on yhdellä lainaajalla koko ajan, sitten se vaan uusia ja uusia sitä, niin se kiertoluku näyttää tosi isolta, mutta ei sitä kirjaa itse asiassa lue kauhean moni ihminen, joten meidän on tosi vaikea loppupeleissä statistiikan kautta päästä siihen, että mitä nimenomaan luetaan paljon, siinä mielessä, että tosi moni ihminen lukisi sen, mutta nämä antaa kuitenkin jotain osviittaa niistä asioista. Mutta mitä tälle sitten voisi tehdä? Se on paljon isompi kysymys. Ja siihen on vaikea vastata. Tai sanotaan, että siihen on vaikea vastata niin, että sitten jos vaikuttaisi jotain. Näkyvyys olisi se ykkönen. No tästä on ollut jotain pöhinää kirjallisuuskuplissa. Jotkut yksittäiset toimittajat on havahtunut siihen, että Lanun näkyvyys on heikentynyt. Hesari on nyt aavistuksen petrannut. Sieltä on tullut vähän lisää Lanun arvosteluita tässä syksyllä. Mikä on tietysti hienoa. Se ei nyt tarkoita vielä sitä, että se kantaa tähän uudelle vuodelle, jossa nyt oli jotenkin yksittäisten toimittajien päätöksiä, eikä esimerkiksi koko kulttuuritoimituksen uusi linjaus saa nähdä, toivotaan parasta. Mutta se, että Lanu on kadonnut niin paljon kaikista medioista, se taas johtuu siitä, että kun ei se Lanu oikein kiinnosta keskivertoa aikuista. Ja se on se ongelma, mutta millä sitä taas voisi parantaa, no sillä näkyvyydellä, mutta jos ei tule klikkejä, ei tule niitä arvosteluja, mutta se niitä arvosteluja ei tule klikkejäkään. Asennekysymyshän se on. Jostain syystä nuorten kulttuuri nähdään vähempi arvosena. Mä oikein ymmärrä sitä, koska kaikki ihmiset on kuitenkin joskus ollut nuoria. Et mä voin ymmärtää sen, että ei pysty samaistumaan vaikka johonkin toiseen vähemmistöön. Että jos nyt on vaikka valkoinen mies, niin ei välttämättä niinku pysty fiilistelemään kauhean hyvin, että mitä on sit olla vaikka jotain etnistä vähemmistöä. Mutta kun kaikki on ollut nuoria, niin mä en taju, että miten se niinku jotenkin unohtuu, että miten hanurista se oli, kun sitä sun toimintaa pidettiin tosi toisarvoisena, sun innostumisen kohteita pidettiin toisarvoisena, kaikkea tämmöistä. Paitsi jos sä sit satuit vaikka kannattaa samaa lätkäseuraa kuin sun porukat tai jotain. Ja sit kun ei ole sitä näkyvyyttä, ei ole sitä myyntiä, nuorten kirjojen myynnit ei ole saanut sitä bonusta tästä sähkökirja, äänikirjamyynnistä, koska niitä ei vaan kuluteta sillä tavalla niin paljon. Ja sit kun ei lueta, ei ole myyntiä, ruvetaan pienentämään niin kustannettujen kirjojen katalogia. Esimerkiksi tämä kevät on todella onneton. Mun mielestä on onnettomin kevät, mitä mä muistan nuorten kirjojen kustantamisen osalta. Ja mä oon seurannut tätä hommaa vuosia. Ja sit taas jos ei ole paljon kirjoja, ei ole välttämättä sellaisia kirjoja, mistä jengi tykkää. Jos ne haluaisi tarttua, joten se lukeminen taas putoo lisää. Mielestäni hyvä esimerkki on vaikka Jyri Paretskoin Sells Angles, joka oli varsin suosittu
nuorten kirja kertoo mopopojista, sai alkunsa siitä, että Paretskoi äikän opettajana oli sillä, että mitä te nyt sitten haluaisitte lukea. Sitten tämä mopomeininki oli yksi, mikä on kieltämättä tosi outoa, että sen tyyppisiä kirjoja ei ollut aikaisemmin. Paretskoi kirjoitti, meni läpi, mutta mä en tiedä, menisikö se enää. Se oli 2013, siitä on melkein 10 vuotta. Olisiko se on tosi paksu se eka kirja? Tai eihän siinä mielessä ole, että eihän se ole kuin muutaman sivun paksumpi kuin Silkkomaa, mutta sitä paksuutta on tietty häivyttää sillä, että se on taitettu ihan tosi tosi tiiviisti sillä, että se on aikuisenakin vähän ikävä lukea, jos vaikka vertaa Silkkomaan taittoon. Mutta sitten kun se myi, niin se kakkososa on heti 100 sivua paksumpi, ja sitten menette vaikka kirjastoon ja vertaatte niitä kirjoja, niin se kakkososa on taitettu paljon väljemmin, koska ei tarvinnut enää peitellä sitä, miten paksu se kirja on. Se oli mitä 300 jotain, että se oli 100 sivua paksumpi, 50% paksumpi kuin mitä se eka oli. Että ei ollut mikään ongelma silloin, olisiko se nyt, en tiedä. Mutta voisi olla, etenkin kun ottaa huomioon, että ne päähenkilöt siinä kirjassa, ne kelle se on suunnattu, on just niitä tyyppejä, jotka ei todellakaan osta kirjoja todennäköisesti itse, ja jotka lukee kaikkein huonoimmin. Tietysti en saa stereotyypitellä siinä mielessä, että miksei mopopojatkin voi lukea, sitä varmasti luki muut kuin mopopojat. Siinä on kuitenkin jotain totta, mutta sitten taas se, että jos meillä ei ole sen tyyppisiä kirjoja, mitä jengi haluaisi lukea, niin ei ne tartu siihen kirjaan. Ja tämä on erityisesti ongelma siinä, että ainakin mun mielestä nuorten kirjallisuus on tosi keskiluokkaista. Ja siinä käsitellään tosi keskiluokkaisia perheitä, että joo, nykyään meillä rupeaa olemaan jo vähän semmosia esimerkiksi avioeroperheitä tai jotain muuta vähän epätyypillisempää, että ei ole ihan se ydinperhemeininki, vaikka Mila Teräksen Amiraalissa se päähenkilö asuu isovanhempiensa kanssa pikkupaikkakunnalla, YMS, mutta sitä on kuitenkin aika vähän. Ja sitten jos vaikka on tarina jostain tyypistä, jolla on köyhät vanhemmat ja sille ei ole varaa kaikkeen, niin sitten yleensä se on sen kirjan pointti, eikä niinkään se, että siinä olisi vaan joku tyyppi, jolla ei ole kauheasti rahaa kotona, mutta sitten se seikkailee jotain muita systeemeitä. Mutta kuten mä sanoin aikaisemmin, keskiluokkaiset ja sitä parempi tuloset ostaa näitä kirjoja, ja toisaalta se, että sulla on ollut mahdollisuus ruveta kirjailijaksi, on todennäköisempää, jos sulla on hyvä perhetausta, jos sulla on boostia siellä takana. Totta kai se onnistuu muiltakin, mutta se kynnys on aina isompi kiivettävä. Mä esimerkiksi opiskelin aikanaan Oriveden opistolla, ja vaikka mun porukat ei ole mitenkään niinku erityisen hyvä tulosia, niillä oli kuitenkin sen verran ylimääräistä, että ne pystyi maksamaan mut sinne lukuvuodeksi, ja se maksoi kuitenkin useamman tonnin, mikä on valtava raha monille ihmisille, etenkin tänä päivänä, mutta oli silloinkin. Ja mä sain sieltä tosi paljon hyviä oppeja, joiden avulla mä oon tässä pisteessä tänä päivänä. Joten se ei ole todellakaan niin, että kaikki lähtee samalta viivalta edes Suomessa, vaikka jotkut niin virheellisesti luuleekin tai uskottelee itselleen. Mut sit jos me ei kerrota näitä tarinoita näistä tyypeistä, joilla ei ole niin asiat hyvin, niin miksi ne sit toisaalta välttämättä haluaisi lukea niitä kirjoja, jos ne ei tunnista itteensä niissä. Et mä en esimerkiksi tajuu, että minkä takia kaikki on niin kauhean liekeissään sit E. Lockhartin Me olimme valehtelijoita -kirjasta, koska mun mielestä se oli niinku semmoista ihan käsittämätöntä niinku rikkaiden ihmisten ensimmäisen maailman ongelmat -kirja. Et onhan siinä suuri tragedia sen ytimessä, mutta se oli silti mun mielestä jotenkin niinku semmoista ihan käsittämätöntä viinilasiin itkemistä. Ja mä en jaksanut sitä yhtään osittain tämän takia. Lockhart on tosi hyvä kirjoittaa, mutta mä en tajua, mikä siinä kirjassa vetää ihmisiä. Toki vaikutan olevani varsin yksin tämän mielipiteeni kanssa, mutta yhtä kaikki tämmöiset samaistumisen kokemukset on olennaisia siinä, että sä pysyt messissä siinä kirjassa, mitä sä sitten ikinä luetkin. Ja jos sä et tunnista itseäsi niistä henkilöistä, niin sitten tulee ongelmia. Toki perhetausta ja niin kun se paljon sulla on pankkitilillä, ei ole tietenkään se ainoa asia. Ja sitten kun otetaan just huomioon tämä eriarvoistuminen, niin tulee iso ongelmia siinä, että ne, kenen olisi kaikkein eniten hyvä tarttua kirjaan, kaikkein vähiten löytää sieltä itsensä ja niille kaikkein vähiten suunnataan niitä kirjoja, joten sitten se kuilu vaan repee isommaksi.
Yksi ongelma on sitten myös se, että mistä nuoret haluaa niitä kirjoja. Pareskoille sanottiin, että kirjoitan mopoista, se kirjoitti, mutta kuinka hyvin nuoret saa äänensä siinä kuuluviin. Koska kuten todettu, se miten ne kirjastosta lukee, ei kaiju sitten sinne kustantamoihin asti. Toisaalta ne aiheet, mistä nuoret ehkä haluaisi lukea, on kirjoja, joita ei myöskään haluta kustantaa, vaikka niitä joku kustantamolle tarjoisi. Harri Istvanmäki aikanaan meille Orivedellä totesi, että jos kirjoittaisi kirjoja siitä, millaista nuorten elämä oikeasti on, kukaan ei haluaisi kustantaa sitä, koska se olisi todennäköisesti ainakin monelta osin niin rankkaa meininkiä. Kaikki koulussa koettu henkinen fyysinen väkivalta, päihteiden käyttö, seksi. Toisaalta tulee semmoisia hyviä kirjoja, niin kuin vaikka Heidi Silvaanin Tyhmästi tehty, joka on hauska kirja teinimurhasta, vaikka se ei olekaan mikään komedia, mutta se ymmärsi sen, että se, että on synkkää, tarvii vastapainokseen, että on myös huumori. Mun mielestä oli erittäin loistava kirja, että sääli, että sitä ei noterattu enempää. Ja sitten taas yksi ongelma on se, että kun kustantamoilla ei ole kauheasti jatkumoa tässä hommassa, koska nuorten kirjat ei myy niin hyvin, sieltä pudotetaan niitä nimikkeitä. Sitten meillä on jotain lastenkirjojen puolella tämmöisiä isoja menestyjiä, jos tässä on nyt taas se, että mikä lasketaan lastenkirjaksi, mikä nuorten kirjaksi. Mä vedän sitä rajaa nyt siihen ala- ja yläkoulun väliin, koska esimerkiksi Kepler 6.2 saa luultavasti enemmän lukijoita alakoulun puolelta kuin yläkoulun puolelta. Se on ollut menestys. Viimeinen 13 osa, 13 osa sitä sarjaa tulee tänä keväänä, joten voisi sanoa, että se on ollut aika iso paukku, kun sitä on tehty kerran niin paljon ja tuotantokustannukset on isot. Koska siinä on värikuvitus korkealaatuiselle paperille, kaksi kirjoittajaa eri maista. Se on ollut aikamoinen härdelli, mutta panostus on kannattanut. Mutta sitten kun me saadaan koukutettua näitä tyyppejä, lukeen Kepler 6.2, sitten kun miettii, että se on jatkunut jo useamman vuoden se sarja, niin on tässä vaiheessa yläkoulun puolella, jos ne aloitti se joskus yli 10-vuotiaana, mitäs ne sitten lukee? Keplerkin saattaa tuntua vähän lapselliselta jo, ei tiedä viittiinko lukea ihan loppuun asti. Mutta ei niille ole mitään. Että joo, joku imperiumin perilliset, siinä on ehkä vähän realistisempi kuvitus, mutta se on kuitenkin samaa ikäluokkaa kuin Kepleri. Pauliinin Infinitum on taas ihan uskomaton tiiliskivi, ja en mä tiedä, onko se kuitenkaan ihan niin kuin siihen yläkouluosastoon, tai ei ainakaan niin kuin seuraavaksi hyppäykseksi suoraan siitä, että sä tykkäsit Kepleristä. Joillekin ehkä, suurimmalle osalle todennäköisesti ei. Mutta siinä ei ole mitään jatkumoa, kustantaja ei ole tehnyt mitään kirjasatsauksia, että sit ois mihin jatkaa. Ja mä tiedän, että siellä on nyt joku sillä että niin mut Asimov, ja mä oon sillä niin kuin, että ei. Ja siis varmaan joku tykkäisi Asimovista, mutta tästä täytyisi olla semmonen niin kuin jonkunnäköinen progressio, että sä aloita siitä, että sä käyt niin kuin vartin kävelylenkillä siihen, että sä hyppäät johonkin ultramaratoniin seuraavaksi. Kun pitää vähän niin kuin kehittää sitä kuntoa siinä välillä, etenkin jos se on ollut tosi huono alun perin. Mutta kun ei kustantamoja kiinnosta, tai ne ei huomaa ajatella. Ja nyt siihen on tulossa semmoinen lommo, kuoppa siihen nuorten kirjallisuuden kohtaan. Että lastenkirjoja, alakouluikäisten kirjoja, niitä kustannetaan, niihin satsataan, niitä myydään, mutta sitten tulee se kuoppa ennen aikuisten kirjoja, ja mitä sitten? Mutta joka tapauksessa ongelma on siinä, että kun se jatkumo katkee, mitä niukempaa nuorten kirjatarjonta on, sitä vähemmän siellä on mistä valita, sitä epätodennäköisemmin löytyy niitä kirjoja, mistä tykkää, ja sitten se lukeminen jää. Ja sitten se lukeminen jää varmaan myös senkin takia, että jos sulla on joku kirjasarja, mistä tykkäät, oli se kotimainen, oli se ulkomainen, ja sitten kustantaja jättää sen kesken vaikka sen takia, että se ei myy. Tätäkin tapahtuu edelleen valitettavasti jatkuvasti. Se on taloudellisesti ymmärrettävää, mutta se varmasti syö uskoa lukemiseen. Kun sit sä et saakka sitä, jos ei sulla taitu lukeminen hyvin välttämättä suomeksi, niin tuskin se taittuu englanniksikaan, joten jos se on tullut englanniksi sarja loppuun, voi olla, että sä et vaan pysty sit lukemaan sitä. Sitten on myös se kysymys, että mitkä on ne reitit, minkä takia nuoret ei lue, miksei ne löydä niitä kirjoja, mistä ne saattaisi tykätä. Ei ole sitä näkyvyyttä, mikä saisi vanhemmat ostaa niitä kirjoja, ei ole sitä näkyvyyttä, mikä saisi porukan kiinnostua niistä. On kouluvinkkauksia sun muuta.
mutta kuinka paljon ne tavoittaa ihmisiä, vinkkarit on varmasti hyviä, siitä ei ole kyse, mutta esimerkiksi koronan takia, no etänä on voitu tehdä jonkun verran, mutta se on kuitenkin aina vähän hankalampaa. Mutta missä sitä pitäisi sitä kirjaa vaikka mainostaa, että saataisiin nuoret löytämään se e-kirjastojen kautta. Mä en tiedä, onko se sitten some, onko se Insta, onko se TikTok. Mulla ei ole kauhean hyvää käsitystä siitä, että minkä verran joku kirjakustantamo on messis näissä jutuissa. Minkä verran ne osaa etsiä niitä lukijoita sieltä, koska niitä ei kuitenkaan kiinnosta ne nuoret lukijat siinä mielessä, kun ne nuoret lukijat ei välttämättä osta niitä kirjoja. Ja sillä, että jos joku nuori näkee jonkun kirjan TikTokissa ja se kiinnostuu siitä, niin kiusaako se sitä vanhempaansa niin kauan, että se ostetaan sille vai meneekö se hakemaan sen kirjastosta. Jos nyt oletetaan, että se joka tapauksessa aikoo lukea sen, hankalia kysymyksiä. Sitten on kirjatrailerit. Mä en tiedä, katsoinko niitä kukaan. Se on tietysti vinkkauksen kannalta ihan kätevä. Sitä mä yritin tehdä siitä Silkkomaan trailerista vähän erilaisen, vähän koukuttavan, hauskan. Mä en valitettavasti osaa piirtää niin hyvin, että mä olisin pystynyt kauheasti tekemään sille. Ja viime vuosi ei ollut muutenkaan hyvä vuosi varmaan juuri kenellekään, että se oli jo valmiiksi niin kuin miljardööri. Niin ne resurssit, henkiset ja fyysiset, oli vähän pienet tehdä sitä. Mä olin ihan tyytyväinen siihen traileriin sinänsä. Mutta kuinka paljon sillä on loppupeleissä väliä siihen, luetaanko sitä kirjaa, ostetaanko sitä kirjaa, en tiedä. Sitten tullaan loppupeleissä siihen, että jos nuorten kirjoja ei myydä tarpeeksi, niiden myynti putoaa niin paljon, että se tarjonta on tosi heikkoa. Pitäisikö esimerkiksi valtion tukea sitä? Norjassa käsittääkseni näin tehdään jo. Onhan meillä erinäiset apurahat, joilla tuetaan sitä kirjoittamista, mutta se kirjoittamisen tukeminen ei tarkoita sitä, että se itse asiassa kustannetaan se kirja, ja jos ei sitä kustanneta, niin eihän sitä kukaan sitten pääse lukemaankaan. Se, miten sitä pitäisi tukea, on taas hankala kysymys. Siitä oli jonkun verran keskustelua siellä Lukuvimman Facebook-ryhmässä, johon se mun edellinen video oli myös linkattu. Henkilökohtaisesti mun kommunistinen manifestini tässä asiassa on se, että pitäisi olla semmoinen valtion kustantamo, joka kustantaisi nimenomaan kirjoja, joiden pääasiallinen asiakas olisi kirjastot. Me kerättäisiin kirjastoista sitä dataa, mitä siellä luetaan, mitä jengi haluaisi lukea, joten sitten se keskittyisi sen tyyppisten käsisten kustantamiseen. Sieltä voisi yksityisetkin henkilöt ostaa niitä kirjoja, pääasiassa se myynti suunnattaisi kirjastoille. Onko tämä realistinen tulevaisuuden kuva? Ei, mutta mun mielestä se olisi varsin toimiva. Toki se on silläkin tavalla, olisi vaikea määrittää sitä, että mikä sitten olisi niitä kirjoja, mitä pitäisi kustantaa, mutta sitten siitä ainakin putoisi se ostamisen pakotus ja voitaisiin vaikka sijoittaa johonkin kirjasarjoihin helpommin, kun se ei olisi aina se seuraava osa kiinni siitä, paljon se edellinen myy. Ja kirjasarjoissakin kuitenkin jokaisen osan myynti on todennäköisesti heikompi kuin sen edellisen. Koska se oikein voi olla parempikaan, koska miksi kukaan lukisi useammin sitä kakkososaa kuin sitä ekaa. Ja sitten me tullaan taas siihen ongelmaan, että kun se mitä ostetaan ja se mitä luetaan tai se mitä halutaan lukea, ei muodosta Venn-diagrammi, joka olisi ympyrä. Ja sitten me joudutaan olemaan tässä ristivedossa, mutta mitä pienemmäksi se ostamisen ympyrä kutistuu, sitä enemmän siitä luettujen kirjojen ympyrästä jää sen ulkopuolelle. Ja sitten jossain kohtaa ne hädintuskin koskettaa. Tietysti ne ei ikinä ole täysin irralliset, mutta ei sekään ole hyvä, jos se yhteinen alue kutistuu liian pieneksi. Tällä hetkellä se mun mielestä on kutistumassa liian pieneksi. Ja mä en loppupeleissä tiedä, kuinka paljon me voidaan sille tehdä. Me voidaan lyödä sitä rumpua, me voidaan huutaa tästä. Mutta ennen kaikkea se on asenneilmapiirimuutos, ja jos se asenteet ei muutu, niin en mä tiedä, mitä sillä voidaan tehdä. Tämä on ihan samanlainen juttu kuin se, että tuo niinku annetaan kaatolupia susille, jotka asuu jossain erämaassa, eikä varmasti häiritse ketään, kun ei se ole ihmisiäkään. Ei siinä ole mitään järkeä, mutta kun se on se asenneilmapiiri, että susista ei tykätä ja niistä halutaan päästä eroon, tai sitten tehdä niitä päätöksiä metsästäjien ehdoilla, JNE, niin sama juttu pätee näihin nuorten kirjoihin, että siellä on tietyt asenteet aikuisilla, kulttuuritoimituksilla, jotka jännä kyllä koostuu aikuisista. Nuorten ja lasten kulttuuri on ihan yhtä tärkeää kuin aikuistenkin.
periaatteessa jopa tärkeimpää siinä mielessä, että jos vaikka nuoret ei lue kirjoja, niin tuskin ne hyppää siihen lukemiseen sitten aikuisenakaan, tai ainakin se on vaikeampaa ja hitaampaa, joten kustantamot yksinkertaisesti menettää siinä tulevia lukijoita, mutta sitten pitäisi ajatella näitä juttuja 10-20 vuoden päähän, ja tuntuu tällä hetkellä, että mikään bisnes ei halua ajatella niin pitkälle, ja se on tosi sääli, mutta esimerkiksi jotkut sivistämisjutut vaatii niin pitkän aikajänteen. Ja kuitenkin loppupeleissä pitäisi olla niitä kirjoja, mitä jengi lukee, koska lukeminen on vaan tosi kivaa. Koska mikä on surullisempaa kuin ihminen, joka haluaa lukea, mutta ei löydä mieleestään kirjaa.